Säpä menit vaikeaksi. Mitäs kysyt noin suoran kysymyksen? Voit sä äidilles kertoa? Viime aikoina mä oon tutustunut Larin paremmin ja myönnetään, sitä on vaikea vastustaa. Viimeksi sä vakuutit, että te olette vaan ystäviä. Niin, silloin mä luulin itsekin niin. Mutta eilen kun me istuttiin iltaa, niin kyllä mä tajusin, että se on ihastunut muuhun. Ja silloin, kun sä tajusit omatkin tunteesi. Ei ole helppoa rakastua kämppikseensä. Varsinkaan, kun joutuu salaamaan sen. Vai etkö sä aiokaan pitää sitä salassa? En mä voi olla miettimättä, miten mä voisin lähestyä Lariin. Ottaa selvää, että tulisiko siitä jotain. Ei kukaan saa tietää, että mulla on serkkuja, vaan koska mä asun laiteloilla. No kuule, se on ihan mun naapurissa. Vähemmäskin tässä kuule hermostuu. Jatketaan vaan samalla lailla. Leikitään, ettei tunneta. No mut entä jos se ei riitä? Sä oot ihan turhaan nois skitsona. Kuule, helppo sun on sanoa. Sulla ei samanlaista menneisyyttä kuin mulla. Kukaan ei saa tietää siitä. Ja enää sä voit muuttaa sua, joka ahdistaa. No mä voin todellakaan jättää Heidiä. Se on mun tosi hyvä ystävä ja se ei oikeasti pärjäisi ilman alivuokralaista. Koita relaa sit jo. No eikä tässä muut voi. Mut voinko mä oikeasti luottaa suun? Kyllä voit. Usko jo. Äiti tässä, hei. Mulla on uutisia. Hei, parempi, että et koske siihen. Mä tiesin, että se rönkkä kostaa. Mun ei olisi pitänyt suostua siihen tunnistamiseen. Rönkkä on poliisihallussa, ei se voi olla tämän takana. Mutta ne muut jäsenet voi. Poliisihan epäili, että se kuuluu johonkin liigaan. On se tietysti mahdollista. Tiedätkö, Monika, mitä tää tarkoittaa? Mä oon tappolistalla. No niin, kaveri. Sä joudut odottaa vähän aikaa ennen kuin sä pääst pataan. Sillä mä en halua, että kukaan muu nauttii susta kuin meidän perhe. Vein Hannulle sarjakuvalehtiä. Se oli aika ihmeessä sun Severin reaktiosta. Kuule ei ole ainoa, joka täällä on ihmeessä. Mitä ihmettä se medianörtti Pentu täällä ylipäätään tekee? Se on sun pomos lapsi. Koita nyt käyttäytyä. Niin. Hannekselle tuli äkillinen lähtö Jyväskylään työmatkalle ja se kysyi, voidaanko me ottaa poika yökylään. Eikö Hanneksella ole mitään muuta paikkaa sijoittaa kakaraansa kuin meidän koti? Ilmeisesti ei niin lyhyellä varoitusajalla. Juuri kun mä olin saanut Severin voitettua puolelleni, niin sä raahat se pahimman vihollisen tänne. Älä nyt liioittele. No näithän sä itekin, miten Severi paineli ulos ovet paukkuen. No ajankohta oli varmasti väärä, mutta mä en voinut kieltäytyä. Se paholaisen kakara täytyy saada ulos meidän kodista keinolla millä hyvänsä. Ihan sama minne. No mitä se isä siihen sanoo? Sua ei näköjään kiinnosta sun urakehitys yhtään. Okei. Jääkö? Miten ihmeessä mä saan Severin rauhoitettua? Rakkaus on ihana tunne. Lari on vaan niin nuori. Se on melkein sama ikäinen kuin Sanni. Lari on täysi-ikäinen. Kyllä mä tiedostan meidän ikäero, mutta minkä mä tunteilleni mahdan? Ethän säkään tunnu voivan mitään sille, että sä oot ihastunut isään. Mitä sä ajattelisit, jos Sanni löytäisi sun ikäisen miehen? Olisiko se susta oikein? Pitääkin olla tämmönen ikäloppu. Mitä se mikä ikäloppu on? Vaan pikkasen liian vanha seurustelemaan teinipojan kanssa. Just kun mä olin löytänyt ihmisen, jonka seurassa mä viihdyn. Eihän teidän ystävyys mihinkään katoa. Niin.
Täytyy varmaan vaan tyytyä siihen. Löysitkö Severi? Siellä se mököttää kellarissa, eikä suostu tulee kotiin ennen kuin Nessa Holopainen on häipynyt. No selititkö sä Severille, miksi Hannu on täällä? Mitä sä tarkalleen ottaen sanoit? Lassi Sievinen. No mä sanoin jotain sen suuntaista, että sinä menit hätäpäissäsi lupaamaan jotain niin tyhmää ja että se ei ollut mun vika. Vai olisiko mun pitänyt sanoa, että iskä joutuu nuoleskelemaan pomossa ahteria saadakseen parempaa duunia? Vieläkö sä olet katkera siitä, mitä Severin vanhempainillassa koulussa tapahtuu? No mikä ihme toi on? Hannu nalas mut ihan tahalla. No mutta kauanko sä aiot kiukutella siitä? Aika kauan. Hannu on vasta lapsi, mutta käyttäytyy paljon aikuismaisemmin kuin sinä. No, nyt meet vähän pitkälle. Saat luvan omalla esimerkilläsi osoittaa Severille, että Hannu on ihan hyvä poika. En todellakaan lähde siihen teatteriin mukaan. Ja ihan tasan tarkkaan lähet. Viet ensin Hannulle nää. Mä haen Severin. Ja sinä muutat sillä välin asennettas. Break free. Entäs ne tulee mun kotiin? Tai väijyy jossain kadulla tai... Rauhoitus nyt. Tää on pelotteluyritys. No aika helvetin hyvä yritys onkin. Nyt me mennään poliisiasemalle ja tehdään tästä ilmoitus. Mä perun sen tunnistamisen. Sitten ne jättää mut rauhaan. Se ei ole hyvä idea. Sä et voi antaa rikollisten pelotella itteensä. Nyt vaan luotetaan, että kyllä poliisi hoitaa tän. Siis olet Marjana puhumassa Larille vai? Kuulu sitten yhtä, että mistä ne jutteli. No onpa jännä. Ne on naapureita tämän takia, kun mä keskeytin mun päivällisen. Ehkä tää oli sit sellainen uutisankka. Kuunnelkaa nyt. Ne jutteli tosi pitkään. Ja lopussa Lari taputti Marjannaa olalle. Niin kuin hyvää ystävää. Siis meinaat sä, että ne tuntis jostain aikaisemmin? Pitäisikö me nyt sitten kysellä niinku Marjannasta Larilta vai? Sitä jätkästä ei ollut mitään muuta kuin harmia Eliakselle. Ja mieluummin jätä sen kyllä rauhaan. Kannattaisi ainakin kysyä. No mä hoidan nyt kysymisen. Jos ei mitään irtoa, niin lataa sen turpaa. Sä pidät nyrkkiskurissa. Meidän pitää olla ovelampia. Se sun ovellus nähtiin, kun sä tehtäisit Heidi. Ei paljon irronnut, mutta nyt irtoa. Hei, venatkaas vähän. Voisi olla parempi idea. Ja saisiko olla jotain muuta? Tää riittää, Kitti. Menet sä kattoo matsi illalla? Mä menen Talelle silloin 6 peli. Ai moi. Mitäs sulle? Ihan hyvä, kiitos kysymästä. Niin, lähinnä mietin, että mitä pistetään. Kahvin mukaan. Mä oon menossa työpaikalla käymään ja sairaalan litkut ei hirveästi houkuta. Tää on mun pikki. No, ei sun tarvi mulle tarjota. Tarjoat mulle sit seuraavana. Tosta pidetään sit kans kiinni. Oot sä myöhäduunissa? En. Miten niin? Tarvitsä kämpän tyhjäksi? Ei, kun mä mietin, että lähdet kattoo lätkää. Sunkaan? No ei, kun naapurin Petenkaan. Munkaan tietty. Mä en ymmärrä lätkästä mitään, tai että siis en oo hirveästi seurannut sitä lajia. Sä ymmärrät ekan erän jälkeen. Jos et ymmärrä, niin mä voin selittää sulle. Kai mä sit lähden. Sehän voi olla ihan kiinnostavakin kokemus. On. Mikäs sukukokous täällä on? Me haluttais pyytää sulta palvelusta. Kerropa, mistä Lari tuntee Mariannan. Mitä? Niin, me haluttais tietää, että onko Larilla ja Mariannalla jotain tekemistä keskenään. Mistä te nyt olette saanut päähänne, että ne tuntee toisensa? No mä näin ne puistossa ja mä sain semmoisen vaikutelman, että ne olisi parempiakin tuttuja. Ei Lari ole koskaan mulle mitään maininnut siitä. On se kumma. Kaikki, mikä liittyy siihen naiseen, niin on outoa. Voisitko sä kuitenkin kysyä tästä Larilta? Miksi? No, me haluttais vaan tietää, että minkälainen tyyppi tää Marianna oikeasti on. Ai sen Pepin saaman kutsun takia.
Sä tiedät, että meidän perhettä on vainottu ennenkin. Me vaan halutaan varmistaa, ettei mistään semmosesta ole kysymys. Niin, ihan tässä varmisteltaisiin vaan. Te ootte sekaisin. No voisit tästä auttaa meitä sekopäitä. Joko jänispaistit valmiina? Näyttää siltä, että menit ampua pahasti ohi. En ampunut pahasti ohi, mutta Vemmelsääri vaihtoi voileepiin. En mä nyt jaa Severi ja mun ensimmäistä saalista jonkun Hannu Holopaisen kanssa. Onko se Severin koulukaveri? Mitä se täällä tekee? Paula otti sen tänne hoidikiksi. Ja sen pikku riiveen takia mä joudun syömään leipää, vaikka tässä olisi jotain hyvää paistia. Äläs nyt nimittele. Hannuhan on oikein mukava poika ja sun täytyy myös osoittaa se Severille. Mitä sekoilet? Kysymys on pomon pojasta ja Paulan tahdosta. Mun on pakko sietää molempia. Severi, hei, tehdäänkö se paisti joskus vähän myöhemmin? No ihan sama. Ja hei, ei yhtään kiukuttelua. No ei! Lukeeko Hannu vielä sarkuvalehtiä? Miksi sä et ottanut sitä sun kanssa kokkaamaan? Annatteko sille mun lehtiä? No eihän ne nyt siitä mihinkään kuluu. Mulle kävi vahinko. Ai, tuliko pisu? Ei kun tuli mehut syliin. Ei se haittaa. Kuivataan paikat ja saat toiset housut. Kyllä sä tiedät, miten nämä hommat hoituu. Vähän hipaset aina reittä kun mahdollista, ja kun tulee maali, niin sulla on oikeasti tilaisuus päästä kunnon liholle. En mä ole mitään Kalleen hiplaa. Kai sä nyt teet sille selväksi, että sä haluat tehdä jotain ihan muuta kuin katsoa matsia sen kanssa. No kun mä en tiedä, miten mä haluun. Sä ihan muuten vaan pyysit sitä ulos niinkö? Me mennään ihan frendipohjalta. Älä nyt selitä. Kallesta ainakin näkee kilsan päähän, että sitä kiinnostaa jotkut ihan muut pelit. Toi on vaan sun kuvitelmaas. Miksi sä haluais mut, kun se voi saada ihan kenet tahansa? Okei, no sen sä lupaat mulle, että jos tohtori Laitela haluaa tehdä kunnon ruumiintarkastuksen, niin sä et pistä vastaan. Mä en lupaa sulle yhtään mitään. Ykkösellä alas. Rauhoittaa hermoja. Ihan hirveetä. Toinen maistuu jo paremmalta. Mä en usko, että tää pelko hellittää, vaikka mä olisin pullollisen tason tarpettia. Mä ymmärrän, että sä oot järkyttynyt, mutta poliisi lupasi lisätä partiointia tällä alueella. Ne nappaa kiinni jokaisen vähänkin epäilyttävän tyypin. Eli puolet meidän naapureista. Kiitos, että sä jaksat tsempata mua. Mä oon asianajajana tottunut vaikka minkälaisiin nilkkeihin. Mä uskon, että sut jätetään rauhaa. Toivotaan niin. Mä toivon, että sä oot oikeassa. Rikolliset ehdoin tahdoin haluu lisää ongelmia poliisin kanssa. Kato, oot myös laittaa treffeen varten. Vähän dödöä kainaloihin ja puhtaat bokserit, niin kaikki on tyytyväisiä. Kyllä mä tiedän nää jutut. Se roppaa koko ajan Mooses G-Gaunslariin. Ja jeesat sitä kaikessa mahdollisessa. Mistä sä nyt oikein puhut? Tiedä, mihin te ootte menossa tänään. Te ootte sitä kirjaimellisesti lätkässä. Tää asia ei kuulu sulle millään tavalla ja ihan tiedoksi vaan ne ei oo mitkään treffit. Äläpä nyt sitä selitä. Sä oot nyt ymmärtänyt jotain väärin. No ihan mitä vaan. Ei siellä siis. Ihan hyvä diilihän tää Larin kannalta, kun sulla tuntuu olevan tätä massia vaikka muille jakaa. Mukavaa, kun sä oot noin reipas. Mä oon aina kotonakin äitiä iskää. Vois erät ottaa vähän mallia siellä. Miksi sulle piti antaa mun housut, kun ne haisee ihan pierulle kohta? Mikäs nyt noin naurattaa? Ei naurata mikään. No kertokaa nyt ihmeessä. Aina hyvä juttu maistuu. Ei kun nää oli ehkä enemmän sellaista sisäpiirivitsiä. Mä voin kertoa teille hyvän vitsin. No kerro pois. Opettaja kysyi Pikku Kallelta, pidätkö eläimistä? Pikku Kalle vastasi, kyllä. Aina kun näen hyttysen, taputan sitä selkään. Hei, tää on hyvä.
Ihan mahtavaa. Kuulitteko te? Taputtaa selkeä. Sä oot varmaan sellainen koomikko. Oikein spede. No niin, hyvä kun tulit, hei. Takkiin päälle, kohta kiire. Hei, sori. En mä voikaan lähteä. Meille tuli ylimääräinen johtokunnan kokous huomisaamuksi. Mun on pakko käydä esityslista läpi. No harmi. No mä meistä yksi. Mutta ei mitään, pidä hauska ilta sen listan kanssa. Moi. Lari, hei. Oli just tulla settiä sua. Miksi? No ei, ajattelin vaan, että miten menee. Ootko törmännyt vanhoihin tuttuihin tai jotain? Mistä sä nyt puhut? Heidin kämppiksestä. Mitä Mariannasta? Sä siis tunnet sen. No mitä väliä vaikka tuntisinkin? Miksi oikein siitä kyselet? Ne oli tosi hyviä. Mä olisin voinut syödä vaikka 10 lisää. Niin, mä jotenkin paninkin merkille, että sä ymmärrät ton ruoan päällä. Ja sen näkee. Hannu on vaan isoluinen. Maailmaan mahtuu kaiken kokoisia kavereita. Kiitti, morjens. Severi, sulta taas unohtuu jotain. Sun äiti ei mikään siivooja. No sä voit viedä sinne, kun sä oot niin reipas. Tosi kohteliasti ajateltu sulta. Ehkä Severikin jonain päivänä oppii olemaan kohtelias, kun mä näytän sille esimerkkiä. Tämä meidän tuttavuus on alkanut kyllä aika erikoisissa merkeissä. No niin, no. Mut mä oon iloinen, että me tutustuttiin. Ai siitä huolimatta, että sä joudut heti kättelyssä semmoisen rokselliin. No joskus hyvän asian puolesta pitää olla valmis tinkimään omasta hyvinvoinnista. Sä teet, Katariina, tärkeää työtä paperittomien hyväksi. Et saa minkään antaa lannistaa ittees. Kyllä mä lupaan jatkaa eteenpäin. No hyvä. Paino varmaan jo takana. Monika Mustavaara. Älä sä ämmät työnnä nenääs asioihin, jotka ei sulle kuulu. Kuka siellä on? Jos sä et annat tän jutun olla, niin sun on parempi ruveta etsi itsellesi ruumisarkkua. Siis Sergei syyttää Mariannaa sen liiton pilaamisesta. Ja Helena puolestaan niiden perheen vainoamisesta. Ja siksi ne laittoi mut kyselee sulta. Mä suostun, että ne lopettaa sitä ihmettouhua. Minä ja Marianna ollaan serkkuja. Mitä? Miksi sä ikin sanonut mitään? Mä lupasin pysyä hiljaa asiasta. Minkä takia? Marianna muutti tänne unohtaakseen menneet ja saadakseen uuden alun. Uuden alun mistä? Hei, kerro nyt. Toi kuulostaa aika oudolta. No, jos noissa puheissa on mitään perää, niin mä oon huolissani siitä. Tuntuu, ettei sillä ole taaskaan kaikki hyvin. Miten niitä taas? No ei kauankaan aikaa siitä, kun se oli hoidossa mielisairaalassa.